Ja nähdään. Varmasti aika sellainen ottelu, että molemmilla on niitä omia hetkiä, omia pallonhallinta jaksoja. Nyt tulee Harran syöttö, tästäkö pääsee HJK, nyt on aika hyvin siellä numero 14 Kosola menossa. Hänelle ei onnistunut pelaava, jäi, siinä oli vielä toinenkin paikka. Essi Saini ja taisi olla siinä. Ja nyt siinä on tilaa. Ja siinä niin kuin nähtiin, niin Saini pyytää palloa, hän on siinä keskellä todella vaarallinen pelaaja. Hoikolla ja loistava seinäsyöttö. Ja nyt tulee keskitys, oi kun on hyvä yritys. Karjalainen meinaa tehdä kymmenennen maalinsa, mutta pusku menee hiukan ohi ja yli. Siinä nopeat, hyvät seinäsyötöt tässä. Sieltä löytyy myös Anni-Maija Kauppala viidellä syötöllään tuossa top 10. Ja nyt hakee Rotsi sieltä yllättäen, mutta... Ja hyvä ajatus, Laihanen oli kuitenkin suhteellisen kaukana maalista. Ja tämä kertoo, että siellä on sitä peliälyä. Rohkeutta yrittää, niin kuin pitääkin urheilussa elämässä ylipäänsäkin olla rohkeutta, kun nyt tulee Selström ja HJK. Selström yhä pallossa pääsee ampumaan, mutta tämä laukaus ei ole kovimmasta päästä ja menee kaiken lisäksi ylitse. HJK on yhä pallo, vaikka sitä kulmapotkusta ei mitään. Joukko ei saanutkaan aikaiseksi, keskitys ja nyt on paikkaa, mutta ei aivan, loistava torjunta Emma Immoselta. Siinä oli Linda Selströmillä hyvä tilaisuus, ei ollut huono ratkaisu. Ja Immonen on pelannut myös nuorisomaajoukkoissa, ehkä joku päivä vielä helmareissa. Nyt on Oikolla paikka, voi voi, kun siinä vähän tulee liian kova kosketus Riia Karjalaiselle. Siinä aukesi, nyt on HJK:lla ollut hyviä paikkoja tässä. Kuopiolaisille saanetaan lyhyen, Peuhkarinen keskittää, nyt on vaarallinen pallo siihen Kuevasille, joka on vahva pääpelaaja. Pelaa laajalla säteellä kyllä. Ja nyt hyvä vapauttava syöttö siihen keskelle ja Krögerille pallo. Ja nyt on Rotsi myös siellä boksissa. Nämä ovat niitä vaarallisia paikkoja ja lähellä on. Oi oi kun on lähellä Krögerin vasemman jalan potku. Mutta ei aivan putoa pallo tarpeeksi aikaisin vielä kertaalleen. Nähdään tämä 50. peliminuutti käynnissä, kun Kuopion kapteeni selostamassa menee aina välillä sekaisin, mutta nyt on jälleen Kröger sitten ja nyt on Hilbert Kröger kaksikko ja Kröger tulee, mutta loistotorjulta Lajaselta. Begolli kaatuu siihen pallon päälle, pystyy pelaamaan kuitenkin taakse ja tämä veto sitten menee. Kuka siellä olikaan sitten ampumassa, oliko se? En ole aivan varma nyt kuka siinä ampui tämän viimeisen. Taisi olla Kauppila, kyllä. Kauppila ampuu taivaan tuuli. Ja nyt on loistosyöttö Peuhkuriselta. Hartikainen, joka tuli kentälle toiselle puolelle. Loistava syöttö siellä Begollille ja nyt on paikka. Begolli tekee! Kuopiolaiset siirtyvät 1-0 johtoon 66. peliminuutilla. Begolli iskee. Se lähti Peukurisen hienosta syötöstä ja sitten Hartikainen löytää loistavasti siitä keskeltä Begollin, joka iskee kuopiolaiset 1-0 johtoon. Begollille kauden 9. täysosuma ja tämä alkaa varmistelemaan kuopiolaisten mestaruutta. Ei maada mitään. Annika Laihanen maalilla ja nyt siellä on vielä joku kuopiolaispelaaja myös nurmepinnassa, mutta katsotaan vielä uusinta. Begolli ottaa hienosti sen haltuun. Eikä siinä HJK-puolustus maada valitettavasti mitään. Nyt kuopiolaisten muuri on ok, Ruut vai vaiko sitten Kosola? Ruut ampuu. Hyvä yritys, mutta hiukan ylitse kuitenkin. HJK epäonneksi ja näin. Nyt sitten sinne. Siellä pallo pyörii. Aika hitaanollinen hyökkäys tässä kuopiolaisilta, mutta sieltä tulee pallo. Jai kun on hyvä paikka.
Bärri pääsee, mutta ei pääse yrittämään, mutta ei tällä kertaa. Ei maistu, ei onnistu. Siinä pallo pomppii. Ties mistä, siinä vähän osuu Rochiakin käteen. Se oli tosin kropassa kiinni. Niin se olisi kuin 2007 Räikkösen mestaruus formuloissa. Ai kun tulee pahasti sinne jaloille Jaatista. Toivottavasti on kunnossa. Ai, nyt oli hyvä paikka. Täällä on tolpa tiellä. Ei edes selostamassa nähty tuota tilannetta. Siinä oli Tuomisella hyvä paikka. Oiko keskitysyritykset aisoissa. Hilberg syvä sinne. Niin, ja nyt on paikka Selströmillä. Mutta ei onnistu valitettavasti. HJK kannalta ihan saa tarpeeksi voimaa, siellä Immonen ehtii siihen dyykkaamaan. Vielä tulee HJK, tällaista yritystä olisi ehkä kaivannut aikaisemminkin. Siinä tulee sitten, oliko Linda Ruudulta. Hiukan draamaa loppuen, niin kuin nähdään, siellä on jo koko joukkue taustoineen. Rivissä sieltä löytyy valmentaja, lääkäri, huoltaja, joukkuejohtaja. Näin kulmapotku vielä HJK:lle tähän loppuun. Tulisiko tasoitus? Se ei muuttaisi kyllä näitä mestaruusjuhlia. Se tiedetään, ja nyt viheltää sitten Vuoriopilliin, ja näin lähtee kuopiolaiset juhlimaan. Se on siinä. He ovat kansallisia liigamestareita vuosimallia 2021. Kolmen kauden projekti tulee maaliin, ja tästä on hyvä jatkaa varmasti ensi kauden europeleihin. Hieno ottelu nähtiin tänään, HJK antoi hyvän vastuksen, mutta toisella puolella eivät mahtaneet mitään tämän kauden ylivoimaisille ykkösille. Ja siellä on joka kuopiolaisfanejakin tuolla katsomossa. Ja on aina hienoa nähdä näitä juhlia, eikä tämä ole HJK:lle niin karvasta kalkkia. He tiesivät jo ennen ottelua, että heillä ei tässä suurempia panoksia ole. Toki tasuri olisi maistunut varmasti, mutta tänään ei varmasti ole häpeä hävitä tälle joukkueelle. Sieltä lähtevää fanejakin kiittelemään. Siellä on tullut Kuopiosta uskollisia kannattajia. Banzai, banzai. Ja siellä lukee myös We Love Ella. Ja näin siellä juhlitaan. Hiukan noita hileitäkin lentää ilmassa. Ja oikoon tuon taustoihin kuuluu myös siis päävalmentaja Olli-Pekka Ojala, lisäksi Liisa Maijan Rautio, lääkäri Henri Miettinen, huoltaja Asko Heikkinen, Ella Vanhanen on myös huoltajana, ja sitten joukkuejohtajana Jarmo Hartikainen.